Okei. Tää nyt ei ihan pidä paikkaansa, tämä mitä tässä nyt on. No me ollaan kyllä hyvin lähellä, mutta tää on tälleen, että jos ollaan vähän kauempana, niin sit voi soitella. Sitten jos me ollaan vielä kauempana, niin kuin tänään oltiin niin tässä voi vaihtaa nyt tätä. Nyt me oltiin suorittamassa hirviöön liittyvää tehtävää tuolla Punasilmän sisuksissa käytiin, koska orakkelit ja muut meille niin neuvoi. Orakkeli ja hevonen itse asiassa kortti. Mutta tässä on nyt näille, että tietoa, jos me ollaan jossakin kauempana. Joo. Tuohon mä laitoin kun siinä oli räpylän kuva tuollaisessa suihkaleessa, niin siksi mä tein tuohon tommosen räpylän merkin. Totta. Vähän räpylää on ikävä. On kyllä. Ehkä sekin voi tän katsella. Ja räpylä, jos katselet, niin meillä on sinua ikävä. Nyt soittelee siis meidän leiripuhelimeen, joku soittelee, että mun pitää ehkä vastata nyt siihen. Joku saattaa olla kylään tulossa. Hamsteri täällä ääntelee. Metsästäjäkeräilijät. Ootko sä soittanut jo 2 kertaa meille? Et varmaan. No se on meidän leiri. Joo, täällä me asustellaan. Sä oot varmaan käynyt katsomassa täällä. Saa täällä käydä katselemassa, joo. No sä oot kyllä eri paikassa, koska me ollaan nyt leirillä. Nyt se sanoi, että mä oon nyt siellä sama tyyppi. Mikä tää leiri on täällä? Se on soittanut jo kahdesti. Aika hienosti tehty. Nimittäin mä oon nyt täällä leirillä. Miten? Se on joku nuori ihminen, joka soittelee meille. Mutta joskus semmoset soittelee, jotka on tulossa kylään. Mihin me jäätiin? Mihin me jäätiin? No tuolla näytettiin. Tässä nyt vaan, aurinko on nyt mennyt pois, niin nyt löhöilypaikat on nyt. Joo, nyt ei oikein enää jaksa löhöillä. Eikö täällä ole joku nimi tällä? Täällä oli joku hieno peite. Tää oli kaunis peite. Kaunis peite se nyt on. Siihen liittyy tarina. Oltiin niin. osastolla ja meille tuli semmonen nainen esittelemään, että ota tämä. Että otappa tästä näin. Kaunis peite. Kaunis on. Ja sitten minä sanoin, että no ehkä minulle ei välttämättä, mutta että kysy häneltä. Ja tässä se nyt sitten. Mä nyt otin siis, kyllä periaatehan tietysti on, että lahjat otetaan vastaan. Niin. En mä sitä ajatellut. Mä ajattelin, että no kaunis se on ja tuo halusi antaa sen, niin mä otin sen. Sitten se antoi vielä toisen liinankin vielä. Ja se liina on tuolla sisällä. Se oli kyllä kaunis. Mutta siinä on sitten ostoslista, mitä mä tein. Toi on tärkeä. Näytätkö se vähän, saako sen lähäriin jotenkin, jos... Onko se liian kaukana? Se voi olla pikkasen. En tiedä miten se näkyisi. No se oli, kun löytyi tämmönen ostoslista. Meillä on ostoskärrytkin, niin mä tein, kun me oltiin hedelmäpuutarhassa, niin laitoin, tai sinne päin oltiin menossa, niin laitoin sinne omenat luumut päin. Kirsikoita ei löytynyt, omenoita ei otettu, kun oli parempiakin. Oli luumuja löytyi paljon ja päärynöitä jonkun verran. Niitä on tuossa itse asiassa tuossa vieressä. Juuri tuossa on meidän satoa. Mutta sitten aamulla mietin, että mitä tarvitsisi, niin hirviötä on nyt etsiskelty, joka on Apotti nimeltään. Se on aika pitkä tarina. Niin, no se tulee ehkä sitten. Se ehkä tulee muualla. Teekasvi, mutta meillähän on fermentoitumassa nyt vatunlehdet. Tähän noston. Olen nyt pyöritellyt muutaman päivän vadelmanlehtiä rullalle ja ne on tässä fermentoitumassa eli hiostumassa. Ne on sitten muutaman päivän päästä valmiita. Ehtiiköhän se leirin? Ehkä kyllä, huomenna voi jo, on hienosti. Mutta täksi illaksi olisi kiva saada teetä, kun meillä on tosi hieno teekannu. Totta, niin on. Mutta tölkit on, kokeillaan. Tölkit on listalla, on niitäkin puskatölkkejä tuolla puskassa nyt piilossa. Kala on listalla, mutta ei ole katiska on löytynyt ja on yritetty ja on ahdilta pyydetty ja uhria annettu ja mietiskelty ja siirrelty, mutta ei ole vielä. Pitää vielä katsoa tänään viirin kiinnitin, kun meillä on vielä tämmöisiä viireitä, että viirinauha. Joo.
Glömsomin marjat on niitä semmosia punaisia, joka nimeä mä en muista. Ja sinivatut vois katsoa vielä, että jos niitä vielä kasvaisi tuolla kukkulalla. Ja puhtaus. Astioiden ja ehkän, no se tarkoitti, no melkein kaikki astiat on likaisia ja ehkäkin on aika likainen. Kävin kyllä meressä, että se on sen ehkä osittain puoliksi voi viivata sen. Verohenkiseinät oli siksi, että yksi verohenkirottamuotoinen havaittu viime yönä ensimmäinen juuri siellä, missä mun pää sijaitsee nukkuessani, niin että voi semmoisiin paikkoihin, missä päät on tai ei halua verohengen tulevan, niin voi laittaa vähän seinää tuohon majaan. Ja tyrnit ja ruusunmarit. Tyrnit ja ruusunmarit. Meille kävi hienosti. Me oli mahtava vieras, joka sitten toi meille ton kupillisen tyrniä. No tyrnit voi sitten vetää yhden. Sitähän täällä kyllä kasvaa, että sitten tänään illemmalla tai huomiseksi jää sitten vähän, jos niitä lisää keräilee. Sitten oli tuo vastaostoslista, oli semmoinen, niin kuin, että mistä pitäisi päästä eroon, niin siellä on nyt vaan turhat vaatteet. Voisi ehkä Vastaostoslista, täydellistä. Niin, turhat, on semmoisia aivan käyttämättömiä, mitkä voisi viedä takaisin kierrätyskeskukselle. Ja sitten tuo protestikakkia, mikä on myös hyvin pitkä tarina, mutta yritetty on. On. Se on tuolla Bajamajan seutuvilla protestikakkia protestoi. Kakkimalla. Siitä voisi päästä. Yritetty on sen vessapaperi on uhrattu tulessa tänään, että katsotaan toimiiko. Se oli siis itse asiassa siitä oli ollut hyötyä loppujen lopuksi siitä. Mä en tiedä siitä kakkiasta, mutta sit rullasta oli kyllä. Rullasta. Sillä lämmitettiin Se oli jättänyt sinne Bajamajan ulkopuolelle vessapaperin ja käyttänyt sitä ja muutkin käyttäneet, mutta ajateltiin, että se vähän innostaa kakkimaan, niin vietiin se. Kun se on sinne kakkinut vähän turhan näkyviin paikkoihin ja arkiten ja tälleen. Joo. Sitten tässä onkin esitelty tyrnit. Auringonkukka esittelitkö jo? Ei, mutta... sitä silleen niin kuin erityisesti esitelty. Ei kai sitä. Se on... Tässä on sitten sen lintukupu tuo ja tuolla... En tiedä. Ne on vähän kuivuneet. Joo. Siellä on kärsämön lehdet. Tuossa on tuota ruokaa vieläkin jäljellä eilistä. Ruokaa on tuossa. Tuossa uhrattiin kakkian rullo. Ja tuossa on nokkosen siemen, peruna, palsternakka, suolapähkinä, linssikeitto, joka on oikein hyvä. Se oli oikeasti hyvä. Se on klassinen ruoka, jonka aineksia voi vähän vaihdella. Tuo on syödä. Nokkosen siemeniä tuolla. Lisää ja palsternakan naatti. Ja veitsi on, niin sitten jos tämän sattuu, se jonka varjoon Jouni katsomaan, niin veitsestä on ollut todella paljon hyötyä tässä jo monena vuonna. Se on ollut tosi hyvä. Sitten on keittiö tai tämä, mikä tuoli tämä nyt on. Täällä ilmaisosastolta löytyy suurta paistia odotellessa. Eli tätä säilytellään täällä. Samaten niin kalansaalista odotellessa niin tämmöistä poissonade. Sitten siihen laitetaan se poissonade mauste. Kaataan tuolta tilliä esimerkiksi. Sitten kun se kalansaalis tulee. Sitten no tämähän on tämän näkökulman kruunu. Täällä on Haluaisitko näyttää sitä vähän niin kuin auringossa? Mä voin, joo, just näin. Se on tämmönen hieno tämmönen. Vähän, katsotaan. Nuoria aikuisia täällä kylässä. Ne rakensi meidän kanssa majaa ja kävivät keräilemässä ja sitten eräs heistä löysi tällaisen saunakalja. Joo, ja mä yritän nyt tarkentaa tuohon pohjalle, että näkee. Tää on niinku, mä mietitään, tää on niinku... Ravistanko, niin se hyvin lähtee sitten. Joo, tää on niin sanottu pohjahiiva olut. Tai toivottavasti se on hiiva, ei tiedä mikä siellä elää. Aika radikaalia kyllä. Siellä pyörii. Se tuo piste jo siitä, koska sillä on aina hyötynäkökulma, niin se jo sanoi, että tuon maanantaina kun juon, niin saan sairaslomaa. Toivottavasti on sanansa mittainen. Joo, sellaista.
hecha con sol, passioni, alma para un sabor refrescante. Joo, voi olla, että ei ehkä sit välttämättä ole Refrescante. ei ole ehkä niin virkistävä, mutta sellainen siellä. Joo, mitäs muuta? Tuolla on nokkosen siemeniä ja siellä sytkärit asuu tuolla mökissä. Ja... Tää on tosi esteettinen noi. Ai sit siellä on kori. Niitä löytyi kyllä, joo. Sellaisia. Tuo vastavarjo on tuon korin punon. Ai niin. Mikä? Tämä omituinen Ai niin toi, vitsi toi hieno. Oli sitten kun se oli tuoreena, niin se ehkä oli hieman vielä omaisevamman näköinen, mutta siellä nyt tommonen kourallinen ruusunmarjoja pysyy korissa. Onpa kaunis. Kauan mietin, että mikä materiaali olisi sopiva ja sitten muistin, että kun olen kerännyt tätä siankärsänöä, sehän on hyvä vatsakipulääke, niin sitä on tosi vaikea saada katki. Niin mä ajattelin, että no siitäpä on sitten hyvä koripunoa, mutta ehkä tätä voisi vähän vielä harjoitella nyt sitten, että mitä muita materiaaleja siihen voisi käyttää. Että se pysyisikin. Heinästä tiedät, voidaan kutoa, mutta siihen tarvitsee sitä pajua. Tässäkin oli yksi. Tässä oli se ihan ensimmäinen. Ai niin, tuo. Sekin on kaunis. Se on. Tästä ehkä tulee semmoinen verohengen houkutin sitten. Mm-hmm. Tästä me tehdään ehkä hedelmiä alkoholissa tuon reseptin mukaan. Ai siellä oli raha. Rettesuset. Kun löydetään vielä 3 tyyppiä viinaa. Ja sitten me katsotaan siitä kirjasta, joka täällä on nyt levällään. Joo, tämä oli upea. Meillä on siis välillä ollut, ensimmäiset päivät ainakin oli sellaisia, että kun niin paljon oli tätä majan rakennukseen piti materiaaleja täältä haalia ympäriinsä, niin me oltiin aika täysiä päiviä ja sitten syömättä oltiin käytännössä aika lailla paastolla ja monta päivää siinä sitten keskellä päivää ainakin vatsa alkoi kuristaa ja me mietittiin, että mitä tälle voi tehdä, niin sitten ilmaisosasto antoi meille ratkaisun. Ja olisiko se sivu 46 oli muistaakseni se niinku... Saanko esitellä vielä tämän ensimmäisen? No joo, kyllä. Anno Gastronomico 1987. Kaikille vieraille ollaan tätä luettu. Aivan hirveetä. Ja tämä sun lempi, haluatko avata uudestaan tää sun lempi? Niin tämä, että jos nälkä tulee, niin tätä voi katsella ja täältä löytyy lisää näitä. Tuoreutta, ympäri vuoden tuoreutta. Siellä. No täällä on myös historiallisia hyviä asioita, mitä on ihan lueskeltu. Tää oli nyt, Tuuli oli tässä selaamassa. Mä yritin, jos se vastaisi mun kysymykseen, mutta se valitsi sen saman kuin oraakkelikin. Joo. Mutta joo, että jos nälkä tulee, niin ei ole enää sen jälkeen, kun tätä on vähän aikaa lukenut. Tää vähän lueskelee. Täällä on näitä upeita kuvia täällä kerta no tuossa oli ihan herkullisemmat Mutta sitten aika useat näistä resepteistä on hyvin limaisia. Limaa täällä on limaa eri muodossa. Tässä on tämä juustolima, se tuli jo esiteltyä. Täällä on hyvät kuule. No tuo oli kyllä tämmöinen historiallinen. Tää on karu ja sitten suomalaisen keittiön. Niin. Että... Se on kuitenkin sitä mieltä, että liha on paras. Maailman parhaat ruuat valmistetaan lihasta. Ja tuon minä kyllä jo söisinkin. On parhaat ruoat tässä kirjassa ehkä on. Nälkä jo. Nyt semmoinen ilmoitusluonteinen asia, että on 8 minuuttia. Joo, että kirjasta aina innostutaan vähän liikaa. Joo. Sitten pitäisikö mennä sisään? Tuossa on nakki. Joo. Mä yritän tehdä tämmösen hienon liidon tonne sisään nyt, kun mulla on tämmönen... nyt on aikaa tämmöstä smoothista. Tästä tulee kyllä niin getto tästä videosta, että mitä näin. Ei se mitään. Sitten sisuksiin. Joo. No niin. Pitää vaan, että ehditään sitten esitellä nuo henkilöstö tuolla. Tervetuloa vaan tänne peremmälle. Täällä on vähän hämärää. Ei ehditty yhtään siivota tässä. Kokeilen. Niin, tervetuloa majaan. Mitäs tässä? Aikarakennus oli tässä majassa, mutta hyvä siitä tuli
Sulla oli semmoisen 4 idea tässä niinku alla. Tämähän on siis rakennettu käytännössä tällaisista eurolavoista. Mitäs me laskettiin, että tähän meni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 eurolavaa. Suurin osa löytyi täältä. Muutama vähän kannelti. Joo. Mutta, ja sitten jo meillä oli niitä nuoria, jotka auttoi meitä sitomaan. Ja sitten tämä laavu, siis pohja on semmoinen vanha, mitä on ennenkin neliöjurttaa ja muu tehty. Mun laavuajatus tuli silleen vaan pohdiskellessa. Mietittiin, että miten saa vedet alas. Joo, mutta sitten kuitenkin tälle aukenemaan tänne niin kuin rantaan ja tulille päin tämän. Ja saadaan tämmöinen lieve, missä kuivuu pyykit ja on työkalupakit ja muut sellaiset. Tässä on minä nukkunut ja laitturi tuolla. Laitturi potkii kaikessa. 2 peittoa on riittänyt vielä. Tää on nyt sen rottamuotoisen verohengen seinänä tässä, ettei se täältä tule sisälle. Mutta mitään muuta, eikä se ole tullut sisälle eikä mitään muuta ongelmaa. Tässä hyttyset vähän se verottaneet, mutta aika vähän. Liinavaatekaappi on tuolla. Tuolla on tommonen henkiolento. Henkiolento? Joo. Eikö se ole siinä ilmaisosastoon? Joo. Ja possu. Possu hyökkäsi mukaan, ei ollut tulossa, mutta se halusi tulla ehdottomasti. Se niin hyökkäsi sieltä, hyppäsi sinne niin kuormaan mukaan. Niin. Joo, tosi hyvä, hyviä tämmöisiä villoja löydettiin. Tää on yksi ja toinen on vielä pehmustetta ja hiirien katto laitettiin lihoiksi. Mutta hiirillä ne oli siellä ilmeisesti syntyneet, kun niillä oli siellä pieni pesä. Mutta ei ne olisi mahtunut pitkään aikaan enää sinne pesään. Niillä oli aikakin lähteä maailmalle. Mutta oli ne vähän ihmeissään kyllä. Ehkä emme voida oikein palauttaa sitä niille. Ei me voida. Niin. Joo. Onko täällä muita? Täällä on hienoja koristeita tässä. No ne on kyllä. Kamera lähtee lentämään. Ne on ihan kyllä no, oli niissä ehkä esteettiset asiat enemmän etusijalla, mutta kyllä ne on ihan kynttilän pidikkeitä siinä. Olisiko se sitten nämä orakkeliosat? Joo. Ne pitää ehtiä esitellä ennen kuin. Selippä vielä. Niin, että tuosta tipahti mun päähän ovelta tämä lautturin lämpimämpi yö, missä Siis se tippui vaan sun päähän tuolla? No se tipahti vähän niin kuin se oli roikkumassa tuossa. Niin se sitten on se myös semmoinen viileämpi yö, missä löydettiin myös. Se oli tässä jossakin roikkumassa. No katsotaan tulisiko ne. Mä haluan vaan näyttää vielä, että tuolla, no joo, ihmiset vähän tuolla kuikuilee aina tuolla. Niin tuolla on sellainen nuorisojoukko, jotka katsoi tänne ja vilkutti tänne, mutta eivät. Voisiko ne olla soittelija ehkä tai en tiedä. Mutta työkaluosasto on tuolla liepeen. Nyt on aika paljon kaikenlaista työkalunippeliä löytynyt ja saatu sompasaunaltakin. Niin lopulta löytyi vasara, se on pitkä tarina, mutta sitten Vastavaarjo teki sahanterän, kun rakennettiin majaa. Sitten täällä lämminvaunuteipillä on saatu merkittyä nuo telttajutut ja tälleen kaikenlaista täältä löytyy. Ei tossa on altu menee. Joo. Tällainen niinku. Nauloja on tänä vuonna tosi paljon. Ja semmoinen yksi sompasaunalainen meitä aika paljon, niin kuin se toi nauloja ja se muutenkin jutella. No, pitäisikö verohengen pelätin ei paljon esittelyä kaipaa. Se on niin kuin verohenkiä pelottaa ja toivottavasti niin. Ollaan yritetty tehdä semmoinen, että eiköhän niitä pelota.
tuommoinen tyyppi täällä hengaa. Yhtenä yönä menisi laittaa sen, että kun lähdettiin pois täältä, menisi laittaa nukkumaan sen tuonne sänkyyn, että jos joku tulee sinne katsomaan, että kukas täällä nukkuu, niin sitten se kurkistaa sieltä. Joo. Sillä on tuon pisteen kravatti nyt ja siellä on pisteen kravattivarasto, se on aika tämmöinen siisti metsästäjäkeräilijä. Joo. Sitten meillä on No tää niin. koroskeliosasto täällä. Hän löytyi ensimmäisenä. Hänellä on, niin kuin huomaat, niin toinen silmä auki, toinen kiinni ja käsi noin ylhäällä. Hänellä on paljon sanottavaa. Me ei olla häneltä vielä hirvittävästi kysytty. Yksi kysymys, mutta... Joo, mulla on ollut vähän semmoinen tehtävä, mitä mä oon kysellyt. Joo, okei. No niin. Hän tuli meille Ensin. ensin. Ja hän on hiekkainen, kun se oli hiekkalelujen paikassa. Ja vaikka on kuinka satanut hiekkainen, on edelleen se on olennaista. Se on tosi tärkeä juttu. Haluatko sä esitellä tämän mulle? Tää on silleen... No se on vähän kyllä mulle. Mä sanon, että se on kierrokaveri, mutta sillä on vähän monta nimeä. Niin se oli ilmaisosastolla ja se oli selvästi sukua tuolle oraakkelille. Mutta sitten sillä on kaikki vähän niin kuin nurinkuriset, se katsoo tolleen kieroa ja vähän sisäänpäin ja sitten sillä on niin kuin tää pääkin niin kuin eri suuntaan kuin ihmisillä yleensä. Ja sitten nyt tänään niin kuin selvisi, että kun siltä kysyy jotakin, niin se niin vastaus on niin kuin vastakkainen. Että täältä kysyttiin, niin se suositteli meille tuota kermavaahtoa, mutta sitten luettiin siitä kermavaahdon kyljestä, niin se oli ihan kauheita aineita siinä oli. Niin se varmaan tarkoitti, että ei kermavaahtoa. Niin, se tarkoitti, että ei. Et jos sä et kysyy, niin kannattaa muistaa, että se on se vastakkainen niin vastaus. Hevosen sä voit ehkä esitellä. No hevonen. Sehän sai nimenkin nyt tässä. Mikä se oli? Evan. Evan hevonen. Satun tietämään, että tämä on sellaisesta vaunusta, joka soittaa Hippulanvaaria englannin kielellä. Ja sitten jos tämän hepon painaa alas, niin se sanoo, että tuolla on edelleen nuo teinit kovasti katselee tänne, mutta eivät uskalla tulla. On jännittävä paikka. Voisikohan he olla nyt soittajia? Ehkä niin. Kovasti katselevat tänne. Joo. Siinä on pyhä kolminaisuus. Hän on tuttu, koska hän on ollut minun rakkaalla sisarenpojalleni tämä samainen lelu. Se antoi kyllä hyvän neuvon, se antoi se Apotista, mutta se on siis todella pitkä tarina. Se on pitkä tarina. Liittyy Apottiin. Apotti ei syö nelijalkaisia, vaan pelkkää kaksijalkaisia. Siinä sitten tuossa on tämmöinen vartioitu kyltti, delfiinivartio, ja sitten siinä on kameravalvonta. Että tänne ei ihmiset tule. Entäs sitten? No, siinä on ostoskärryt ja pensassa kasvaa basilikkaa, ei basilika kuin oregano. Ja räpylää epäillään sen tuomisesta. Tuolla on liepeiden alla on jotakin tavaraa. Merikartta. Jos merille joskus päästään, niin kuin puheena on ollut paljonkin, niin siinä on meillä merikartta. Se löytyy tuolta autojen hautausmaalta, jossa on myös yksi vene. Niin siellä. Missä se on? Tuolla. Tuolla ollaan. Me ollaan vähän silleen ehkä, ettei näytä hirveästi tuolla, mutta täällä. Aikamoista. Onks vielä jotain vai? No tuo oli tarkoitettu katiskan keksi, mutta katiska on sitten meressä. Sitten katiska on meressä. I think that's all.